Tchadam! Rahapodin jaksoa taas pukkaa. Ja nyt pukkaakin kunnolla. No niinkö pukkaa? Meillä oli selvät sävelet ensi kesäksi. Mitä me tehdään sille? Piti mennä keräämään niitä marjoja. Taimaalaiset marjanpoimijat ei pääse Suomeen viisumiongelmien takia. Niin. Mutta arva mitä nyt tapahtunut. En arvaa siis todellakaan yhtä. Me lähdetään Lemmenjoelle huuhtoa kultaa. Okei. Käykö? Käy. Kahluusaappaat. Se on kohtalaisen arvokasta tänä päivänä. Kahluusaappaat, vaskoli. Mitä me tarvitaan sinne? Dynamiittia. Dynamiittia. Joo. Mun kaverilla on Anfo-tehdas olemassa, niin me saadaan häneltä varmaan niinku ystävähintaa Anfoa. Okei, onko se joku muoviräjähde vai No se on vissiin sitä, mitä käytetään, kun louhitaan. Niin. Eli porataan joku reikä ja sinne tunketaan sellaista nestemäistä räjähdysainetta ja putumaan. Joo, se taitaa tulla tankkiautolla, joo, se on totta. Noniin. Mutta siis mä oon nähnyt näitä jenkkiohjelmia, missä ne on siellä Alaskassa tai whatever-paikassa. Joo. Ja siellä ei kyllä mitenkään tämä kullan louhiminen, niin se ei ole enää mitään käsityötä. Joo, ei. Kaivurit kaivaa sitä sieltä joen uomasta ja sitten se myllytetään kaikkea tämmöisten laitteiden läpi. Ja petroliin palaa siinä hullulailla. Kyllä, tai diiseliä, mutta joka tapauksessa. Ja Akuankasta lukemani tiedon mukaan, niin se pointtihan on se, että sun kannattaa löytää se kultasuonen pää. Se pää, että kun kulta on siellä jossain, se on niin kuin sellainen suonimainen ilmentymä. Se on niin kuin vähän niin kuin tällainen niin kuin viiva siellä maan sisässä. Niin jos löydät sen pään, niin sitten sä omistat sen koko suonen. Okei. Et se on niinku siihen, ja tämähän on ihan varmaa tietoa, kerta se on Akuan kanssa ollut joskus 40 vuotta sitten. Niin. No sehän oli sille aikanaan se tietosnäkirja, mistä niin, kaikki kyllähän se Akuan, tai Roope Ankka tietää. Mutta mitä me tarvitaan? Me tarvitaan nyt se kahluusaappaat, vaskoli ja sen jälkeen dynamiitti ja heti kun lumet sulaa tai jopa ennen sitä, niin meidän täytyy nyt paaluttaa meidän oma valtaus sieltä Lemmenjoelta. Kyllä. Vai mihin me lähdetään? En minä tiedä, mutta kunhan meillä on dynamiittia mukana. Okei. Niin, eikö se ole luonnonsuojelualuetta, niin sopiiko tämä dynamiitti hyvin sinne? No, tehdään ensin ja kysytään sitten. Se on hei, Suomessa arvostetaan tämmöistä toiminnan miehiä, eikö niin? No nimenomaan, siis tällaista yrittelijäisyyttä ylipäätään ja sellaista aikaansaatavuutta ja tällaista niin kuin toimeliaisuutta, niin tämähän on niin kuin Suomen tällainen niin kuin kovassa huudossa Suomessa tällä hetkellä. Mutta miksi me ollaan tästä kullasta nyt niin innostuneet? Miksi me halutaan lähteä sitä huuhtomaan? No mä en tiedä, kun sä tulit niin jostain kaukaa tähän aiheeseen, mutta voisiko se olla johtua siitä, että se kullan hinta on aika korkealla tällä hetkellä? Niin, kullan hinta on tehnyt kaikkien aikojen ennätystason nyt. Siis maailmankaikkeuden historian ennätystason. Niin mä uskon. Ja sitä mitataan sitten unssi per USD, eli jenkkitaaloissa. Yes. Ja sillähän ei ole samanlaista historiaa ehkä kuin taalalla tai osakkeilla tai millä muulla tämmöisellä, että se oli pitkään, se meni vähän niin kuin tandemissa sen taalan kanssa. Joo, ja kaikkien muidenkin valuuttojen kanssa. Ja se johtui siitä, että ne valuutat oli vaihdettavissa kultaan, tiettyyn määrään kultaan. Niin, eli otit povarista pino-dollareita, niin sä sait, se oli aina käytännössä saman verran sitten kultaharkkoiset. Joo, sulla oli niinku periaatteessa oikeus mennä niinku pankkiin ja sanoa, että hei, mä haluan vaihtaa nämä paperisetelit niinku vastaavaan määrään kultaan. Ja se oli niinku määritetty, se oli niinku kiinnitetty, pegattu siihen niin. Ja siis niinku, tästä on niinku, riippuu nyt vähän miten kauas menee, mutta jos nyt ei mene oravan nahkoihin asti, vaan niinku tullaan tänne 1800-luvun loppupuolelle ja sitten koko 1900-lukuun, niin enemmän tai vähemmän, niin kaikki valuutat, siis ei vaan dollari, vaan punta ja Saksan markka ja kaikki muut, niin on ollut niin kuin enemmän tai vähemmän jatkuvasti pegattuna kultaan. Joitain tällaisia poikkeusjaksoja on ollut 20-luvulla ja muistaakseni 30-luvun loppupuolella maailmansodan aikaan, mutta sitten se taas pegattiin niin kuin toisen maailmansodan loppupuolella aina vuoteen 1971. Okei, se oli se Big Bang. Ja sitten 71 niin todettiin, että tämä oli ihan hankalaa. Että kyllä jengi luottaa tähän paperiseteliin, että
we are good for it. Mutta myös vähän se, että me halutaan käynnistää ne setelipainot. Että tämä rajoittaa meitä, koska nyt teistä kultaa pitäisi louhui hirveät määrät, jotta me voidaan aina sen kullan verran laskea liikkeelle niitä seteleitä. Jos me poistetaan tämä kytkös, tämä pekkaus. Kyllä. Niin Keskuspankki voi siis harrastaa rahapolitiikkaa vapaasti ja keskuspankkihan voi tosiaan kaasuttaa ja säätää taloutta niin kuin kahta kautta. Yksi on korkotasoa säätämällä, eli nostamalla viitekorkoa niin jarrutetaan taloutta ja laskemalla viitekorkoa niin kaasutetaan taloutta ja sitten totta kai sitten tällaisten määrällisten elvytysten kautta. Niin, rahan tarjontaa säätämällä. Että, niin, no periaatteessa joo. No mutta hei, joka tapauksessa tässä niin sen jälkeen, kun tämä pekkaus silloin 70-luvulla loppui ja taala ja kulta, ne lähti menemään vähän eri tahtiin. Joo, ja saatiin inflaatio niin kuin vuosikymmen aikaiseksi siinä heti kättelyssä. Mutta johtuukohan se tästä? No, olihan siellä öljykriisi ja kaikkea muutakin silloin. Pari sotaa, jotka aiheutti parit niin kuin öljyn hinnan nousut, niin ehkä se oli kuitenkin se pääaihe. Mutta periaatteessa tässä vuosien varrella niin kullastahan on tullut jonkinnäköinen tämmöinen safe haven, eli turvasatama, silloin kun muuten taloudessa myrskyää. Eli on joku kriisi tai sitten tämmöinen inflatorinen hetki, että rahan hinnan arvo tippuu tosi kovaa, niin sitten on katsottu, että hei, vitsi, että mihin mä nyt oikeasti laitan ne rahat, ja on löydetty kulta. Kyllä. Mutta sitten taas se, ehkä kolikon kääntöpuoli on se, että silloin kun on vakaata talouskasvua, talousrokkaa, työllisyys on hyvä, mutta ei niinku ylikuumentunut, kaikki tämmöinen, niin sitten on, että ei kultaa tarvita, että se myydään pois. Pitäkää te keskuspankki se, ja silloin ehkä sijoittajakysyntäkin kultaan aika paljon pienempää. Totta kai kullalla on sellainen peruskysyntä, että joku menee naimisiin, niin tarvii kultasormuksen tai jotain muuta, mutta se harvemmin uppoaa sinne niin. Kohinaan niin tavallaan se kysyntä ja tarjonta. Ja joskus räppipiireissä tarvitaan isompaa gettoketjua kaulaa. No se on totta, joo. Mutta mä uskon, että sekään aiheuttaa semmoista isoa piikkiä tähän kullan kysyntää ja tarjontaa. Että kyllä ne talouden suhdanteet, jotka sitä määrittää enemmän. Joo, siis kultahan on siis niin kuin tiedetään, niin kuin se on niin kuin metalli. Sehän ei sinänsä tuota mitään. Tunnetusti niin se voi iskeä multaa ja laittaa substraalia perään ja soittaa Beethovenia sille 100 vuotta ja sitten kun se kaivaa sieltä pois, niin se on edelleen keltainen, kiiltävä, nätti, mutta metalli. Et sehän ei tuota sinänsä mitään. Et se kullan niin kuin rooli tässä koko kuviossa on ollut just se, että sitä rajallisesti sitomalla sen valuutan siihen kultaan johonkin tiettyyn kultamäärään 35 unssiin tai jotain, niin sä tasotat sen valuutan arvon heittelyt sen takia, että sen arvo perustuu siihen kullan arvoon, joka on sitten sellainen niin kuin vähän niin kuin tasainen, että kun sitä kultaa tulee niin ja niin paljon vuodessa lisää ja talous kasvaa niin ja niin paljon vuodessa lisää ja se on kuitenkin sellainen niin kuin niukka vara, niin sillä tasoitetaan asioita. Mutta sitten tosiaan just näin, että sit jos taloutta halutaan ohjata keskuspankkimaisesti kaasuttamalla ja jarruttamalla ja näin, niin silloin se, että se valuutta on kytketty siihen kullan hintaan, niin se on niin kuin vähän hankalaa. Ja fiat-rahan arvo oikeastaan perustuu sellaiseen, niin kuin, että hei, että trust me -tyyppiseen tilanteeseen, että kirjaimellisesti niin dollarit on paperia ja se dollarijärjestelmä toimii niin hyvin ja se toimii hyvin niin kauan, kun jengi luottaa siihen, että se pyramidi, joka on siis, ja valtiontalous, joka on siellä takana, joka on velkaantuneempi kuin mikään muu maailmassa nimellisesti katsottuna ainakin, niin kauan kun se himmeli rokkaa, niin jengi luottaa siihen, sen arvoon, niin se on fine, mutta huomatkaa, että heti jos joku päivä tulee sellainen fiilis, että ei hemmetti, että toihan on ihan game over, niin sitten se dollarin arvon pohjaa ei ole. Mutta ennen sitä 70-lukua, niin siihen ei välttämättä tähän näiden valtioiden paperin painamiseen oikein luotettukaan. Ja sen takia se pekkaus piti olla olemassa. Kyllä. Koska siellä oli myös näitä hyperinflaatioita, että kuka ikinä on vallan pitää, niin ei se ole mikään semmoinen keskuspankki, että se säätelee siellä, vaan siellä diktaattori sanoo, että painakaa sitä seteliin tuutis tulos ja tehkää minusta rikas, että voin ostaa sitä niin sehän on monta kertaa romahduttanut valtiotaloudet tässä. Totta kai. Ja siis se on niinku tavallaan se inflaatiohan on ollut siis
jopa modern monetary niin kuin teoristien keskuudessa, niin inflaatio on koko ajan ollut niin kuin se niin kuin takalauta, se perälauta, joka niin kuin pitää, että valuuttaahan ei voi siis kuitenkaan ihan niin kuin mielivaltaisesti tulostaa printeristä ulos, koska silloin inflaatio lähtee laukalle, ja sitten kun inflaatio lähtee laukalle, niin sen niin kuin inflaation aiheuttama vastavaikutushan on se, että et sä yhtään vaurastu, kun sä printtaa sitä rahaa, vaan se niin kuin rahan arvo vaan käytännössä heikkenee samaan tahtiin. Niin, sama pizza, enemmän sliceja vaan. Tai enemmän pizzoja, mutta vähemmän kysyntää. Se on niin kuin, tai enemmän pizzoja ja vähemmän täytettä. Päättäkää itse, minkä vertauksen, mikä näistä helvetin huonoista vertauksista niin, mikä tipahtaa käy. parhaiten, että ymmärrät tätä asiaa. Mutta hei, nyt tämä kulta on ruvennut keuli kuin mopo kaislikossa. Lähtee kuin tikka masalasta tai hauki kaislikosta, mutta mä en ole kuullut vielä siitä, että mopo keulii siellä kaislikossa, että sulla on ollut sitten vähän tujummat pelit ja rensselit kuin mulla, että mun mopo olisi kyllä hyytynyt sinne kaislikkoon. Tämä demonstroi tätä nyt efektiä, että mihin se kulta on nyt oikeasti pompannut, dramaattista tilannetta. Joo. Mutta mitä ihmettä, hei, just me kerrottiin sitä, että tämmöinen turvasatama, silloin kun tarvii turvasatamaa, kysyntä piikkaa. Kyllä. Ja nytten vähän tehtiin taustaselvitystä, niin keskuspankit ainakin on innostunut tällä hetkellä, että jo sinne, niillä on isot kultavarannot, niin sinne lisää kultaa tällä hetkellä. Kyllä. Geopoliittinen tilanne kiristyy jossakin, niin tarvitaan kultaa. No toiset keskuspankit enemmän kuin toiset. Siis niin tästä on tehty viime vuonna, tai siis ihan kysely. Ei tarvitse soittaa monta puhelua, niin sä saat niinku keskuspankkien niinku vastaukset kerättyä. Siis tosiaan palataan siihen, mitkä keskuspankit tätä kultaa on nyt haalinnut kaksin käsiin. Mutta siis edelleen niin keskuspankit arvostaa kullan ominaisuuksia, jos markkinoilla tulee joku kriisi. Riskin hajautusmielessä siitä tykätään, ja sitten se niin kuin hasdumirgeseen arvon säilytysominaisuudeltaan niin kullasta tykätään keskuspankkien keskuudessa. Okei? Ja sen takia niin keskuspankilla tyypillisesti on jonkunlainen läjä kultaa. Suomen pankillakin on jonkunlainen läjä kultaa. Suomen valtiolla on kultavarantoja vähän siellä täällä. No keskuspankilla on kaiken näköisiä varantoja siellä. Onko ne vaihtanut nyt jotain toisen näköisiä varantoja kullaksi tällä hetkellä? Siitäkö se tämä kysyntäpiikki nyt johtaa, joka sitten puskee hintaa ylös? Jos sitä kultaa aikoo ostaa, niin sä joudut maksaa niistä dollareissa. Että kyllähän se niin lähtökohtaisesti menee. Mutta jos mä listaan nyt nopeasti nämä keskuspankit, jotka niin kuin erityisesti on ollut ostopuolella. Onko siellä Suomen keskuspankki? No ei. Ei. Siellä on Turkki, Kiina, Kazakstan, Intia ja tätä porukkaa. Okei, eli tämä ei ole mikään G7-porukka tai joku... Tämä on Ö6-porukka. Okei. Että siellä nämä keskuspankit nyt kaksin käsin haalii sitten ja tästä niin kuin tavallaan vetämättä nyt ihan foliohatuksi tätä hommaa, mutta jos kuuntelee niin kuin kryptofanaatikkoja, kryptouskovaisia, siis mä en sano tätä millään tavalla vähättelevästi, mutta siis niin kuin sellaisia, jotka fanittaa kryptoja ja varsinkin bitcoinia, niin niissä piireissä on sellainen, mä en tiedä onko se edes alaryhmä, mutta ainakin alaryhmänä siellä on sellaista porukkaa, joka on sitä mieltä, että keskuspankkien aika on niin kuin ihan game over, että tämä on niin kuin mennyt ihan holtittomaksi tämä touhu, harrastetaan niin kuin mielivaltaista rahapolitiikkaa ja rahan arvo ei ole sidottu mihinkään ja velkaa vaan otetaan ja niin kuin tulosten laulaa ja tiedätkö näin. Että tämä on niin kuin mennyt ihan hurlomeiksi. Mutta toihan on ihan fakta. Näinhän se on tapahtunut tässä viime aikoina. Ja sitten lisäksi tähän, eli tähän pohjautuu, että tässä ei niin kuin mitään, että tämä on tällainen tikittävä pommi, että tämä niin kuin ennemmin tai myöhemmin tämä koko himmeli niin kuin räjähtää omaan mahdottomuutensa. Niin kukaan ei vaan tiedä, miten pitkä se sytytyslanka on. Niin, ja sitten se toinen aspekti tässä on se, joka on vielä ehkä vahvempi
kryptopiireissä, niin on tämä, että niin kuin vähän tällainen anarkistinen tulokulma, että ei tykätä siitä, että keskuspankki ylipäätänsä niin kuin päättää jotain sun valuuttavarannosta tai mun omaisuudesta, ja halutaan niin kuin ajaa, niin kuin on tämä vähän libertalisminen niin kuin ajatusmaailma, ja halutaan päästä irti tällaisten keskuspankkien kahleista ja kaiken näköisten teknokraattien kahleista ja varmistaa se niin kuin, tiedätkö, oma ja perheen rahallinen kapasiteetti 10-20 vuoden kuluttua, ja sen takia hallitaan näitä kryptoja. Eli regulaatio. Joo. Ja siinä mielessä, niin jos näitä kaikkia ynnää yhteen, miettii mitkä maat tässä nyt, tiedetään, että Yhdysvallat, jolla on ollut siis etu siitä, että sillä on ollut tämä maailmanvaluutta, ja se käytännössä sen takia on pystynyt velkaantumaan ihan niin kuin loputtomasti. Siellä on velkaa, niin kuin me tiedetään, niin kuin pari kertaa vuodessa jännitetään sitä, että meneekö Yhdysvaltojen julkishallinto niin kuin kiinni, koska rahat on loppu. Ja sitten tuossa kongressi päättää, että no ei, mutta otetaan 2 triljoonaa lisää lainaa, että annetaan lupaa, että 2 triljoonaa vaan, niin me päästään taas niin kuin 4. vuosi eteenpäin, siis lainaa. Siis, kyllä. Siis, ja triljoonaa, se on aika iso luku. Että yleensä me puhutaan rahapodi-kontekstissa, se on miljoona tai miljardi. Joo, ja miljardi alkaa jo vähän niin kuin... Niin silloin kun puhutaan miljardeista, niin se on aina jotain niin kuin valtion budjettitasoa tai Uniper-källi tai jotain tämän tyyppistä. Sitten mennään niin kuin miljardeihin, mutta tämä triljoona, tässä on 3 nollaa lisää vielä siihen. Mä en tiedä kuinka monta etumerkkiä sitten. Et nyt puhutaan niin kuin todella isoista luvuista. Joo, itse asiassa tässä menee nyt sitä paitsi niin kuin nämä asteikot nyt pieleen, koska me puhutaan amerikkalaisittain triljoonista, eli me puhutaan 1000 miljardia. 1000 miljardia, joka on vissiin biljoona tämän lyhyen skaalan mukaan. No mutta se on, kuulimpaa puhua triljoonasta. No niin on, se kuulostaa makeammalta. Mutta anyways, on siis tällaista niin kuin anarkistista tulokulmaa tähän niin kuin keskuspankin tekemiseen, fiat-rahaa, niin kuin, se on niin kuin vaan paperi, että sillä voi korkeintaan pyyhkiä takapuoleensa, ja sekin on epämukavaa, ja sitten regulaatio näin. Mutta sitten sulla on nämä tietyt keskuspankit, jotka nyt edustaa ehkä sitä niin kuin länsimaailman ajattelun, kulttuurin, niin kuin vapausajattelun niin kuin vastapuolta, eli tosiaan Turkki, Kiina, Intia, nämä tällaiset, jotka on nyt hyviä badeja muun muassa myöskin Venäjän kanssa. Ja nämä haalii nyt sitten kultaa kaksinkäsin, nämä keskuspankit, niin siitä nyt voi sitten miettiä, että onko niillä jonkunnäköinen jotain tietoa, mitä meillä muilla ei ole. Niin, no ainakaan ne ei dollaria haali kaksinkäsin tällä hetkellä. Että ei, mä muistan kyllä sitä aikaa, kun Kiina oli käytännössä Yhdysvaltain 51. osavaltio, koska sillä oli niin kuin ihan siis useita prosenttia koko niin kuin dollarikannasta niin kuin omisti. Siis niin, keskuspankissa valuuttareservejä ja kaikkea muuta. Että, joo, kyllä. Mutta se on niin kuin myyty pois ja ilmeisesti nyt sitten vaihdettu kasvavassa määrin kultaa. Niitä on ainakin tasapainotettu sitä, että nykyisin heidän possasta saattaa löytyä just niin kuin mikä se Intian valuutta on, ja varmaan Venäjän ruplia ja euroja ja kaikkea muuta. Ja nyt näköjään sitten kultakin kelpaa. Kyllä. Niin kauan kun nämä tietyt keskuspankit, ehkä nyt sitten kohta länkkäritkin, niin on sitä mieltä, että maailmantilanne on vähän sellainen, että ei haittaa, jos olisi vähän kultaa. Niin siinä sitten tarkoittaa sitä, että sitä kysyntää on. Tammikuussa ostettiin 39 tonnia kultaa, joulukuussa 17 tonnia, ja en mä tiedä, onko se vähän tai paljon, mutta kuitenkin sitä ostetaan, on nettomääräisesti ostettu viimeiset noin 15 vuotta, pois lukion toi koronadippi, jolloin sitä myytiin, mutta muuten se on ollut niin kuin nettomääräisesti maailmassa, niin sitä on niin kuin keskuspankit ostaneet. Ja anyways, se takeaway tässä niin on ehkä nyt sitten just se, että niin kauan kun geopoliittinen tilanne on tällainen, niin kauan kun nämä keskuspankit on ostolaidalla, niin en mä tiedä millä ilveellä se kurssi nyt sitten tulee alas. Jotenkin tuntuu, että joskus keskuspankit jotain tekee, niitä kantsii kontrata.
niin olisiko tämä nyt Einarille aika myydä ne kultaharkot, mitä hän on joskus back in the days hommannut sinne omaan kassakaappinsa? Niin, en mä tiedä. En tosiaankaan osaa sanoa, siis niin kuin nämähän menee tunnetusti pieleen. Mä oon tehnyt yhden ennustuksen läpällä ja mä oon saanut maksaa sitten koko loppuikäni. Mutta mietipä tätä, että jos lähtökohtaisesti... En lähde tähän kuvioon enää. Kullassa kuitenkaan mitään innovaatiota ei ole tehty. Se on edelleen se klönttimetallia, joka ei käytännössä tuota mitään lähtökohtaisesti. Juu, ei. Jos siitä nyt maksetaan huippuhinta, niin voisiko tämä nyt olla sillä, että sä kontraisit sen ja luopuisit niistä, että jos sä ostit joskus kultaa sijoitustarkoitukseen, ja nyt se on huippuhinnoissa, siis ihan niin kuin otat minkä tahansa pituiset sartin, sä huomaat, että ainakin taaloissa se on niin kuin ihan tapissa, niin kyllä mä ainakin harkitsisin. Okei. No viime aikoinahan silleen, että ei kultaan ole välttämättä sijoitettu harkkoina. Esimerkiksi ETFissä voit sijoittaa fyysiseen kultaan, eli se on ETF-toimittajan. Se ei taida olla ETF vai ETP, mutta, no joo, mutta se ei ole sijoitusrahasto, se on se pointti. Niin, joka tapauksessa tämmöinen ihan pörssilistattu instrumentti, ja sitten se tarjoaja tai hänen alihankkijansa on holvi jossain, missä oikeasti on vaikka fyysistä kultaa. Kyllä. Mutta sinä ostat vain digitaalisen sertifikaatin siitä, että omistat pienen slicen sitä. Kyllä. Ja silloin ei tarvitse hillota sitä sun omassa jossain keittiön yläkaapissa piparipurkin vieressä niitä kultaharkkoja. Joo, siis kultahan on vähän sellainen, että jos tähän palloon sit osuu sellainen meteoriitti, joka on niin kuin parikin saa halkasijalta ja se on pelkkää kultaa, niin sitten se voi olla, että se kullan hinta laskee, mutta sitä voi joutua odottaa sen verran pitkään, että tämä kullan hinta ehtii mennä vaikka minne siihen mennessä, ennen sitä tapahtumaa. Mutta hei, jos se nyt hinta pysyy korkealla, niin me ollaan nyt lähdössä sinne Lemmenjoelle. Niin. Toinen vaihtoehto, mitä mä katselin, että voisi olla, että esimerkiksi kaakaopavut, niiden hintakin on ihan räjähdysmäisesti pompannut. Tämä on ihan normaali sitä, että ne on riippuvaisia joku muutaman maan satokaudesta sitten, että mistä ikinä kaakaopapui kasvatetaan. Että mä en tiedä, kasvaisiko ne tässä Suomen levelillä. Tässä rupeaa kuitenkin jo kevät puskea pikkuhiljaa ulos, että jos niitä ei lähtisikään sinne Lemmenjoelle, vaan sitten laittaisi tuonne puutarhaan. Ja sitten on kaikennäköisiä muitakin asioita, jotka on noussut ja laskenut viime aikoina. Se on ehkä se tässä kun tullaan siihen sijoittamisaspektiin, niin täytyy niin kuin kysyä itseltään, että okei, mistä se kullan hinnan arvon vaihtelu tai nousu johtuu. Ja sitten jos sä oot jollain tavalla sellaisessa asemassa, että sä tiedät jotain niistä niin kuin ajureista, jotka ajaa sitä kullan hintaa. Sä oot esimerkiksi kerran viikossa pelaat niin kuin, pokeria kaikkien keskuspankkien pääjohtajan kanssa tai jotain muuta tällaista, ja ne kertoo koko ajan, että me ostetaan vielä enemmän kultaa, niin sä tiedät jotain, se on niin kuin sisäpiiritietoa siitä asiasta, et saa käyttää hyväksi itselleen, mutta joka tapauksessa, jos sulla on jotain spessutietoa, niin okei, sitten se kultasijoittaminen on ihan niin kuin hyvä juttu. Tai sitten just näin, että jos sä luulet, että tai pelkäät, että maailma ajaa johonkin päätepysäkkiin lähitulevaisuudessa, niin kulta on ihmiskunnassa järkevää tai ei, niin sitä käytetään tällaisena lainausmerkeissä turvasatamana. Et niin se vaan on. Mutta sitten on kaakaota, sataa väärin tai liian vähän tai liian paljon, niin sitten kaakaosadot on pielessä ja sitten sun täytyy ymmärtää sen kaakaotuotannon hommia ja se kaakaon hinta perustuu sitten taas siihen. Se on nelinkertaistunut tässä parin viime vuoden aikana. Tai sitten sä voit ostaa, olisit tajunnut sen Nvidian niin kuin, profiloitumisen, niin kuin, vertikaali-integroimisen niin kuin tällaiseen niin kuin tekoälychippeihin nähden, niin olisit ostanut sitä ja saanut sen 130-kertaisen arvonnousun. Se pointti, minkä mä yritän tuoda tässä esille, on se, että kaikki sijoituskohteet on just tällaisia, että ei ne on, niin kuin, se, että sä voit niin kuin yksittäisiä bettiä tekemällä synnyttää jotain merkityksellistä niin kuin lisäarvoa itsellesi, jos nyt, se lähtökohtaisesti vaatii sen, että sä ymmärrät siitä yksittäisestä betistä jotain ihan oikeasti itse. Et muuten se on niin kuin yksi betti kaikennäköisten muiden bettien niin kuin seassa. Ja kaikkihan me tiedetään aina jälkikäteen, että toi olisi ollut tosi hyvä juttu, että tuohon olisi pitänyt sijoittaa. Mutta se, että sä tiedät sen etukäteen, niin se on vähän eri asia. Niin kuin meillä on tämä esimerkki Netflixistä, niin
silloin kun me oltiin nuorehkoja, niin kun me haluttiin mamman kanssa niin kuin viettää tällainen niin kuin lepposa lauantai-ilta keskenään, niin mehän käveltiin tai fillaroitiin niin kuin Filmtowniin vuokraamaan CD-levyn, jonkun leffan, ostettiin kilo karkkia siinä samassa yhteydessä ja fillaroitiin takaisin. Kävittekö te sielläkin se Filmtownin takahuoneesta hakemassa niitä leffoja? Ei, mutta ei mennä siihen. Mutta se pointti on se, että tämä oli tätä aikaa ja sitten tuli näitä erinäköisiä tarjoamia tai niinku vaihtoehtoja sille, että sä voit niinku ajatella televisiosta suoraan, lähtemättä yhtään mihinkään, niin sä voit tilata sen leffan. Siellä oli se tosi kökkö valikko, jossa oli niinku näiden CD-levyjen niinku kansien kuvat, ja sitten pystyt ostamaan sen niinku onlineina. Wow. Ja sit joku näistä toopeista niin päätti, että hei, että avataan tällainen kanava sinne sun telkkari, että sä maksat jonkun kiinteän kuukausihinnassa. Luottokortti, syötät sinne, niin sen jälkeen sulla ei tarvitse sitten joka kerta hoitaa sitä erikseen. Joo. Ja näin syttyi Netflix. Rest is history, niin. Rest is history, mutta Netflixin aikoina oli niin kuin biljoona muutakin vaihtoehtoa. Ei ollut ihan helppoa sanoa etukäteen, että kumpi niistä lähtee. Netflix lähti, sitten jälkiviisana mekin todettiin tuossa 200 jaksoa sitten, että voi vitsi, oispa sijoitettu Netflixiin. Nyt tänään me istutaan täällä ja todetaan, että voi vitsi, oltaispa sijoitettu Nvidiaan, että se on ihan ilmiselvä voittaja. Ja me ollaan hyvin tässä jälkitreenauksessa. Joo, ja niin kuin tosiaan, hei, te kaikki sijoititte kultaan. 70-luvulla. Niin, joo. Se olisi ollut muuten kova juttu. Mutta että kulta on tapissa ja pimeyden valtakunnan keskuspankit ostelee sitä kaksin käsin ja Lagarde, jos sä kuuntelet tätä, niin keskustele vähän Powellin kanssa tästä asiasta, Jouko, että pitäisikö meidän länsimaalaistenkin keskuspankkien lähteä haalimaan sitä kaksin käsin. Ja jos ei muuta, niin Olli, hei, ota sellainen managerial decision ja osta haali kultaa nyt kaksin käsin joka puolelta. Ranteisiin sitten. Niin. Tai sitten toisaalta, nyt niin kuin sä ehdotit, nyt kun se on all time high, niin ehkä sitten myydään se niille. Suomen kultavaranto. Joo. Mihin se vaihdetaan? Bitcoineihin vaikka. Okei. Mutta hei, ehkä tätäkin isompi pommi, tätä kultaisompi pommi tapahtui tällä viikolla. Ja se pommi... Taas? Mikä pommi? Mistä sä nyt puhut? Uutispommi. Aha, me vaihdetaan aihetta. Joo, vaihdetaan aihetta. Okei. Ja tämä uutispommi valitettavasti se ohitti Raahen. Ai se niin. Pommi. Tässä oli, oliko se nyt sitten niin tässä paha oli semmoinen pommi? Finnkampen, Suomi-Ruotsi. Niin. Suomi-Ruotsi, oikein kunnon tämmöinen loppuottelu, että 2 kandidaattia päässyt loppusuoralle siihen, että vihreätä terästä, sitä tarvitaan nytten. Ja tämmöinen ruotsalainen... Firma kuin SSAB. Joo, sillä oli iso kompleksi Luulajassa ja vähän vastaava Raahessa täällä Suomen puolella. He oli nyt kilpailuttanut tässä viimeiset 2 vuotta näitä keskenään tehnyt isoa taustatutkimusta, että missä aletaan tekemään vihreätä terästä? Niin, molemmissa tuotetaan terästä, masunit hohkaa punaisena siellä, CO2-päästöjä tulee ihan jäätävästi. Onko molemmista sanottu, että jopa 7% koko maan päästöistä tulee niin käytännössä yhdestä kombinaatista sieltä? Kyllä, Luulajan ja Raahen tuotantolaitokset synnyttävät CO2-päästöjä, jotka Luulajan päästöt vastaa 7% Ruotsin CO2-päästöistä ja Raahen laitos 7% Suomen CO2-päästöistä. Other things aside, niin tämä hyvesignalointi meni ihan persilleen. Joo. Miettikää nyt, jos me oltaisiin saatu tällä niin kuin yhdestä laakista niin kuin tänne 4,5 miljardin sijoitukset ja meillä olisi niin kuin 5 vuoden kuluttua niin karkeasti, niin meiltä lähti 7% meidän CO2-päästöistä Suomesta. Mieti. Joo, sinähän tuolla oli se, Suomen valtiohan omisti se Uniperin suurimman hiilivoimalan, joka yksistään
päästi yhtä paljon CO2 taivaalle kuin koko Suomi, yhtä paljon kuin koko Suomi, ja sillekään ei sitten vitsitty oikein tehdä mitään. Ei mennä siihen nyt, mutta että... Mutta se on pieni erävoitto ollut, jos taas nyt saatu. Eikä ihan pieni nyt ollut. No ei, ei varsinkaan niin kuin ilmaston kannalta. Niin, ja mietit, että tämä ei enää ollut semmoinen NS-firmatason päätös, että mitä me tehdään, vaan tämä vaikutus tähän valtiotason käytännössä, että hei, tiedätkö, että mitä me voidaan tehdä, jotta se investointi tulisi tähän meidän maahan. Niin. Ja siinä totta kai ruotsalaiset poliitikot voitelee omalta osaltaan sitten, ja suomalaiset poliitikot täällä hykertelee, että hei, että kertokaa vaan, mitä tarvitte, niin me hoidetaan tämä. Niin. Mutta nytten lopputulos tuli, että päätös luulaja. Kyllä. Klube 95. Tämä on niin kuin rimatsi siitä sitten. Ja siellä ei ollut Ville Peltosta eikä Juti laittamassa limppuu ylämummoon. Ja tällä kertaa nyt luulaja vei peli. Yes. Game over. Ja siis vaan niin kuin jos laitetaan mittakaavaksi, niin mä en aio ikinä unohtaa tätä Uniper-mokaa, koska siinä ryssyttiin 8-9 miljardia Kankolan kaivoon täydellisellä munattomuudellaan. Mutta jos me nyt vaan palataan siihen kuitenkin, niin laitetaan niin kuin, että saadaan perspektiiviä. Joo. Niin Suomen valtio olisi voinut maksaa 2 tällaista investointia Suomeen. Tällaista niin kuin vihreän teräksen investointia Suomeen. Toihan on 4,5 miljardia investointi. Suomen valtio olisi voinut kertoa SSABlle, että hei, että me maksetaan tämä. 2 kertaa, kunhan te rakennatte 2 kertaa isomman laitoksen, niin me maksetaan tämä. Se oli niin kuin se Uniper-kämmin koko. Niin saatte sen joululahjaksi koko laitoksen. Joo, jos saatte sen joululahjaksi, ja sitten saatte takoa niin kuin tulosta sillä niin paljon kuin huvittaa. Niin sekin olisi kannattanut Suomelle, koska vähemmän päästöjä ja tolkuttomasti verotuloja ja helvetisti vientiä. Mutta jos nyt mietitään sitä, että tässä nyt pari vuotta tutkittiin tätä tilannetta, eli molemmissa oli ikääntyvä fossiiliseen tuotantoon perustuva tämmöinen kompleksi, missä tuotetaan eri tavalla sitä, että totta kai sillä on niin merkitystä, että mistä saadaan raaka-aine, mihin ne lopputuotteet viedään, että ei sieltä mitään valmista teräslevyä välttämättä sieltä tehtaalta tuu ulos sitten, että sitäkin käsitellään sen jälkeen. Sen takia ne on semmoisia isoja komplekseja, missä sitten aina siirrellään sitä tavaraa eteenpäin, kunnes se sitten lähtee jonnekin asiakkaalle. Missä ne asiakkaat on, mistä saadaan energiaa tähän hommaan ja ympäristöluvat. Että jos mietitään nyt, että puhutaan kompleksista, joka 7 pinnaa maan päästöistä aiheuttaa, niin siellä on varmaan myös ympäristöviranomaiset aika tiukasti katsoa näitä lupia. Että no luulisi, niin. Mutta se voi olla, että ne on niin bisejä niin kuin meidän tavallisten pulliaisten kiusaamisella, että ne ei nyt kerkiä tollaisia katsoa. Mutta Suomessa reagoitiin tähän sillä tavalla, että siellä oli tosi tärkeää, että okei, tarvitaan lisää päästötöntä energiaa, mistä me saadaan siirtoyhteydet. Ne luvattiin tai ne oli jo olemassa, plus nämä ympäristöluvat, ne hoidettiin jo sille Raahelle. Mutta sitten ruotsalaisille ehkä tuli vähän hätä käteen, että okei, miten me saadaan tämä homma hoidettu nyt, että tässä käy sillä tavalla, että luulaja ottaa dunkkuun. Että se investointi meneekin Raaheen. Raahe siis missä on edes Raahe? Ei se, jos meillä on niinku kartta, niin siinä on vaan niinku iso aurinkoinen Ruotsi, ei siinä näy mitään niinku Suomea, että vaan Fanee Raahe sille ylipäätänsä, että mikä tämä on, eihän sinne nyt voi mennä. Se oli vissiin kruunuissa, niin onko 52 miljardia kruunua tämä investoinnin koko. Niin. Että eihän nyt hemmetti sentään nyt sinne. Joku tolkku sentään. Joku tolkku tähän nyt. Siellä on joku poliitikko päättänyt, että sehän ei mene sinne. Niin. No sehän ei vaan mene sinne. Niin. No nyt me järkätään se niin, hän sanoo sitten Assare, että pidä huoli, että se saa tekee sen sijoituksen tuonne luulajaan. No siinä oli vissiin 2 juttua, että se valtiollinen Vattenfall, joka on sähköyhtiö siellä, lupasi hoitaa, että me hoidetaan ne siirtoyhteydet, se jää siitä kiinni. Ja toinen juttu, että lupaus luvista, eli tämä, mitä me ollaan puhuttu näistä suorista investoinnista, kättely. Poliitikot kättelee tämän homman, että homma hoidetaan, että luvat no worry, te saatte ne. Joo. Ja sillä ehkä sitten loppumetreille, että jos se Raahe nyt oli siellä etumatkalla ja sitten tämä toinen tuli sieltä semmoinen viime hetken maalikamerakuvissa sitten hivutti sitä jalkaa niin kuin hiihtokilpailussa siihen ja kamerakuvasta katsotaan, että
Kyllä, kunnes vaan tuli sieltä ja pisti ohi. Joo, ja nyt sitten jos kuulijat on tässä vaiheessa varmaan ehtinyt lukea, niin SSABhan on niin kuin monta eri kanavaa pitkin tullut ja sanoo, että tämä on tehty täysin kaupallisin perustein tämä koko päätös. Ja että Raahessa on, niin kuin, oli uudemmat vehkeet ja Luulajassa taas niin kuin vanhemmat vehkeet ja se oli niin kuin tavallaan vähän niin kuin rempan vaiheessa tarpeessa muutenkin, niin sen takia niin kuin mukaan Luulaja ja näin. Mä käännän tämän suomeksi. Totta kai yhtiö voi sanoa näin, kun yhtiöhän ei halua osallistua politiikkaan, paikalliseen eikä pohjoismaalaiseen politiikkaan millään tavalla, ainakaan ulospäin. Niin totta kai se sanoo näin, että kaupallisin perustein päätös meni nyt tonne. Mutta ei erkekään yrityksen ulkopuolelta tai sen päätöksentekopöydän ympäriltä, päätöksentekoneukkarin ulkopuolelta pysty sanomaan, että mitkä nämä kaupalliset vaikuttajat oli, jotka sitten johti siihen, että kaupallisin perustein tehtiin investointipäätös Luulajan Raahen sijasta, koska niihin kaupallisiin perusteihin liittyy vaikka mitä, esimerkiksi poliittinen tahtotila. No mietipä nyt tätä, että eka tehdään päätös ja sen jälkeen keksitään ne perustelut, mitkä kerrotaan ulos. Näinhän se menee. Mutta ei se varmaan helpottanut Raahen tilannetta, että se on niin käytännössä 4 viikkoa seissyt koko tehdas siellä nyt näiden lakkojen takia. Ja en tiedä, Luulajan tehdas on varmaan sykkinyt täyttä häkää. Ja siis sanottakoon nyt tässä, että Suomen toimari on tullut nimenomaisesti ulos ja sanonut, että se päätös että nämä lakot ei vaikuttanut siihen millään tavalla. Et se on niin kuin, unohtakaa se voi olla, että tämä on totta, se voi olla, että se on ihan puuta heinää. Nobody knows. Rahapodissa me ei ota mitään totena. Me keskustellaan nämä asiat, miten me tämä asia nähdään täällä. Joo. Toinen juttu, mikä pistää silmään, niin aika pitkälti ainakin metsäteollisuudessa ja varmaan myöskin tässä metalliteollisuudessa sillä on merkitystä, että mikä on se valuutta. Ja nyt euro on ollut tosi vahva viimeiset pari vuotta kruunuun verrattuna. Et ihan sama, mitkä se kalkkyylinen parametrit siellä on, niin sillä on ollut vaikutusta. Loppupeleissä näistä valuutuista ei ikinä voi ennustaa semmoista, että joo, tilanne oli joskus aikaisemmin näin, palautuuko se? Ei. Valuutussa vähän se, että mikä on se niin kuin nykytilanne, se on niin kuin paras indikaattori siitä paras arvaus tulevaisuudesta. Että eihän voi tietää sitten, että kruunustuisi yhtäkkiä supervahva ja se keikauttaa sen nämä laskelmat sen takia ihan toiseen suuntaan. Juuri näin. Ja siis totta kai on se helpompi myydä vihreätä terästä kruunoissa kuin euroissa. Ja sitten, jos nyt mietitään, että ruotsalainen pörssiyhtiö, tukevasti siellä pääkonttori varmaan Tukholmassa, ruotsalainen toimitusjohtaja sillä, ja tällä firmalla on itse asiassa tässä vihreässä teräksessä niin kilpailija, semmoinen kuin H2 Green Steel. Se on se Harald Mixin, mistä säkin olet joskus maininnut, tämän kaverin viritys. Ja mä en nyt muista, mihin päin Ruotsiin se tulee, mutta tämmöinen niin kuin kirittäjä. Siellä on niin kuin toinen taho, joka tekee kanssa vihreätä terästä. Niin haluaisit sä nyt olla SSAB-toimari, lukee joka päivä siellä paikallisessa Dagens Industriista siinä, että mitä Harald tekee sen H2 Green Steelinsä kanssa, että milloin se teräspuikko pukkaa ulos kombinaatin vihreän teräspuikon. Vihreä teräspuikko, joo. Kyllä. Ei, mutta mieti nyt oikeasti sitten, siellä on kirittäjä. Kyllä. Ja sitten jos se on Raahessa, niin se on sillä tavalla, että se uutinen ei tule sinne Ruotsiin, koska ei se tule ikinä. Se on jossain ulkomailla. Ei varmasti kiinnosta ruotsalaisia toimittaa yhtään mitä jossain Raahessa tapahtuu. Ei. Se on vaan niin. Ei. Kyllä siis jos niin kuin fiilispohjalta tekisi tuollaisen päätöksen, niin se on ihan itsestäänselvää, että se tehdään se toinen vihreän teräksen tuotantolaitos, niin tehdään niin kuin sitten Ruotsiin. Totta kai. Tämä on niin kuin sinänsä niin kuin loputon suo. Et siis periaatteessa se, että sanotaan, että se päätös mennä Luulajaan Raahen sijasta, niin se on täysin niin kuin kaupallisin ehdoin tehty, niin se väittämä pitää ihan varmasti paikkansa, mutta se, että mitä kaikkea siinä on, niin kuin, mitkä nämä osatekijät on, josta sitten syntyi tällainen päätös kaupallisten ehtojen pohjalta, että se menee Luulajan se sijoitus, niin se voi sitten taas täytyy vaan pitää mielessä, että se voi pitää sisällä ihan mitä vaan, kaikkeen niin kuin,
isänmaallisuudesta niin paikallisiin poliittisiin tahtotiloihin ja ihan mitä tahansa. Kaikkea pystyy aina argumentoimaan ihan mihin suuntaan tahansa, mutta vahvasti ovat siis SSAB tulleet esille ja antaneet sen selityksen, että kaupallisin ehdoin päätös tehtiin sinne Luulajaan ja sitten vielä perusteluina Raahen tuotantolaitos on nuorempi ja parempi ja kiiltävämpi kuin se niin kuin ruosteinen romokasa siellä Luulajassa. Niin tavallaan niin, että se oli jo aikakin uusia. Niin, just näin. Mutta hei, sitten katsotaan vielä tämmöinen aspekti. Me ollaan Rahapodissa, me pyöritellään täällä osakkeita, rahaa. Miten tässä olisi voinut tapahtua tämän viimeisen 2 vuoden aikana? Koska me kuultiin esimerkiksi, että Suomen valtion omistukset tässä SSAB:ssä, ne siirrettiin jossain vaiheessa tänne omistajaohjausyksikköön. Ja idea oli varmaan siinä, että hei, tämä on niin tärkeä meille juttu, että me saadaan se 7% näitä CO2 Suomesta pois. Se on niin tärkeää, että me saataisiin tämä investointi sinne Raaheen niin nopeasti kuin vaan mahdollista. Että nyt hoidetaan tämä homma. Tämä on nyt erikoistarkkailussa. Ja sä muistat omistajaohjausyksikkössä. Onko se ikinä mokannut missään silloin, kun se on ruvennut niinku tekemään näitä hommia? No onhan se ehkä. Jotain sellaista kutinaa tulee mieleen jostain, että jotain jännää on tapahtunut kyllä. No hei, ne synnit sieltä, unohdetaan ne nyt. Me luotettiin nyt Uniperit. Niin. Joo, okei. Unohdetaan nyt hetkeksi ne Uniperit tästä. Okei. Niin. Et luotetaan nyt, että nyt hei, ne on oppinut virheistään. Että tässä SSAB-hommassa, että tämä on Suomen tulevaisuuden kannalta se kaikkein tärkein juttu, että me hoidetaan se nyt puoliväkisin sinne Raaheen se investointi. Ja 2028 se alkaa rokkaa siellä ministeri tulee katkaisemaan juhlallisen fanfareen nauhan ja tehdas laitetaan päälle ja vihreätä teräspuikkoa pukkaa ulos sieltä. Joo, ja Suomen vientillä niin kun nyt kähtää 2-3% plussalle. Niin, mutta sitten ruvettiin katsoa, että okei, Suomi omistaa tämän verran, en muista tasan kuinka monta miljoonaa osaketta SSAB:sta, mutta Ruotsin valtio taisi omistaa tuplamäärän suurin piirtein. Niin se, että se siirrettiin nyt vaan, että hei, me katsotaan vähän tarkemmin tätä SSAB:tä täällä omistajaohjausyksikössä, eihän se riitä vielä mihinkään, vaan sieltä olisi pitänyt salainen operaatio aloittaa, millä Solidium tai mikä tahansa bulvaani, mitä valtiolla on käytettävissä, olisi lähtenyt tankkaa SSAB:n osakkeita. Sieltä olisi tehty sitten sopivat hallitusvalinnat tässä matkan varrella, annettu sitä kautta sieltä SSAB-hallitukset vähän ohjausta siitä, että mihin se investointi pitäisi tehdä. Ja lopulta se olisi päätynyt Raaheen ja sitten olisi keksitty ne kaupalliset meriselitykset sen jälkeen. Just näin. Et nyt taas nukuttiin täällä. Et oikeasti mä katsoin nopeasti, että oltaisiin päästy Ruotsin valtion tasolle nykykurssilla noin 300 miljoonan osakepotilla, jos Suomi olisi lähtenyt tankkaa sitä. 300 miljoonaa? 300 miljoonaa. Siis 300 miljoonaa? 300 miljoonaa. Sehän ei ole niinku... Se on käsirahaa tässä. Se on niin kuin käsirahaa tässä pelissä. Sitten jos olisi halunnut tuplata tämän nykytilanteen, se olisi varmaan toiset 300 ollut siinä. Mutta sen jälkeen sulla olisi oikeasti ollut, että saisit päättänyt, että kuka on hallituksen puheenjohtaja ja miten sitä hommaa pyöritetään. Miltä logo näyttää, joo, kyllä. Niin, sillä tavalla, ja missä se firman pääkonttori, kuka sen toimitusjohtajana ja kaikki tämmöiset päätökset. Mutta mä en tiedä, minkä takia tässä on vähän niin kuin sementoitu. Mä en muista, mikä sen SSAB:n tausta on, mutta Suomestahan tähän yhdistettiin silloin aikoinaan viimeisessä kriisissä toi Rautaruukki. Ja se menetti nimensä siinä rytäkässä, että siitä tuli SSAB. Joo. Ja sitten tässä on tämmöinen hämärä tuplalistaus, että se on niin kuin molemmissa maissa 2 osaketta, tuo äänivaltaisempi ja sitten tämmöinen äänivallattomampi B-osake muistaakseni. Ja 4 osakesarjalla pyöritetty tätä. Tämä on niin kuin ihan isännötöntä toimintaa ollut tältä firmalta ainakin osakemarkkinoiden näkövinkkelissä pitkä aikaa. Ruotsalaiset on ollut sellaisia, että joo, okei, annetaan tuplalistaus tuonne Suomeen, niin pysyvät sitten tyytyväisinä. Siis täällä täysin merkityksetön peräänanto, että niin kuin tavallaan, että kun tämä systeemi synnytettiin, niin suomalaiset ollut tiukkana siellä, että joo, mutta sitten me tarvitaan, että täällä on niin kuin oikeasti tuplalistaus, että täällä on listaus myöskin Helsingin pörssissä. Okei, fine. En kukaan silleen kauppaa, ihan sama, maksaa vähän ylläpito, rekisteröity ylläpito, ihan sama. Sanotaan vaan joo noille ja sitten suomalaiset on ollut, että jes, nyt me voitettiin tämä. Me tultiin voittajana. Ja sen takia mä haluaisin niin kuin tässä keskustellassa, kun mehän keskustellaan Rahapodissa. Tässä kyllä. Niin kuin, siis ajatuksen virtaan. Tässä tulee niin kuin mieleen se, että mitäs jos me niin kuin tehtäisiin tällainen haasto,
että suomalaiset ei häviä enää yhtään missään, ei edes kertaakaan enää Ruotsille. Edes hiihtokilpailussa? No jätetään nyt urheilut pois, koska se voi olla vähän uphill battle. Okei, se on Mission Impossible. No en tiedä, mutta siis näissä liike-elämän hommissa. Et jos sä laitat sen niin kuin sun ajatusmaailman siihen moodiin, että ei enää mitään tällaisia, niin kuin, missä kisataan jonkun ulkomaalaisen tahon kanssa siitä, että tuleeko se investointi Suomeen vai lähteekö se jonnekin Hujit Nevadaan, niin ei enää ikinä, ei päästetä yhtäkään investointia niin kuin näyttämään niin kuin sillä tavalla sellaiseen jamaan, että se on kannattavampi tehdä jonnekin muualle. Niin, että se ei saa valua läpi ministerin sormia sitten? Ei ainottakaan enää. Nyt tämä peli loppuu. Et nyt tämä on vaan niin kuin tehtävä. Ja koska, niin kuin me ollaan jo Rahapodissa puhuttu, niin kulutusvelka paha, investointivelka hyvä. Ja se, joka ei nyt muista ihan tätä, mitä tämä tarkoittaa, niin lyhyenä kertauksena on niin kuin tietenkin se, että jos sä elät yli varojes kuukausi toisensa jälkeen, niin sä velkaannut ja se on niin kuin syömävelkaa. Se velka, mitä sä otat, niin sä käytät kulutukseen ja sen jälkeen, kun sä oot kuluttanut sen niin kuin johonkin, niin sulla on vaan enää jäljellä niin kuin velkaa. Investointivelka on sitä, että sä otat velkaa, investoit johonkin, joka tuottaa hamaan tulevaisuuden käytännössä. Ja tämä jälkimmäinen on hyvä asia. Ja mun mielestä mä haluaisin heittää tällaisen niin kuin haaston nyt ilmoille tässä näin, että ihan niin kuin oikeasti korkotaso on nyt taas niin kuin vähän korkeammalla ja näin, että joo, totta kai silloin, tästäkin puhuttiin silloin, kun oltiin niin kuin miinuskorkoaikaan, että Suomen kannattaisi ottaa 100 miljardia, 200 miljardia lainaa ja investoida periaatteessa ihan mihin tahansa. Että niin kuin oltaisiin otettu sellainen poppo, 30 fiksuinta tyyppiä Suomesta tekemään sellainen lista, että millä me saadaan 200 miljardia menemään niin kuin mahdollisimman järkevästi niin kuin Suomen valtion näkövinkkelistä. Näin järkikäteen jopa kultaisi ollut järkevää. No niin. Se investointivelka on niin kuin hyvä juttu. Ja nyt tässäkin keisissä, niin jos me nyt päätetään, että Suomi ei siis enää häviä yhtään tällaista, me ollaan hävitty niin paljon, puhumattakaan nyt siitä. Tämä käy kansalliselle itsetunnolle. Me hävitään koko ajan. Siis me hävittiin 9 miljardia niin kuin sakemanneille, niin kuin Kankkulan kaivoa laitettua fyrkkaa. Me hävitään Carunassa, kun nyt me ollaan jotenkin oikeasti tietyt eläkeyhtiöiden toimitusjohtajat. Ei se, minkä voisi luulla, kun mä puhun tästä, mutta tietyt on niin kuin sitä mieltä, että tämä on noloa, kun niin kuin poliitikot puhuu siitä, että me nostetaan, niin kuin, me aletaan niin kuin verottaa Carunaa enemmän niin kuin kotiin päin, me laitetaan hintakattoja ja kaikennäköistä tällaista noloa, koska me ollaan sovittu niiden Carunan kanssa jotain. Mulle se on niin kuin sellainen, että oikeasti, mitä helvettiä, että ne, jotka osti Carunan, ne, jotka osti tämän koko härpäkkeen niin kuin, Fortumilta, niin kyllähän ne tiesi, että jos sä ostat valtion monopolin, niin siinä on koko ajan riski siitä, että poliitikot laittaa niin kuin jotain hintakattoja tai jotain jakeluvelvoitteita tai ihan mitä tahansa, ihan mielivaltaista touhua. Kyllähän ne sijoittajat sen tajus. On ihan turha nyt itkeä siitä, että yritetään niin kuin tavallaan rajoittaa sitä heidän tuloksentekokykyä, kun nehän niin kuin vuolee kultaa tällä hetkellä. No nehän tekee mielivaltaisia hinnankorotuksia se Caruna siellä. Niin. Joo, mutta siis fiksukin ihminen siis tulee sanoa mulle, että tajut sä, että niin kuin miten väärin tämä on, että me näytetään tyhmiltä niin kuin näiden silmissä, kun ei me voida vaan yhtäkkiä mielivaltaisesti niin kuin laittaa jotain hintakattoja tai jotain muuta. Onko tämä klassinen luottamuspääoma, mitä ei sano menettää Uniper-keississäkään, sitten voiko se maksaa miljardia? Mä en tiedä. Siis nämä ihmiset ei ole tyhmiä ihmisiä, nämä on älykkäitä ihmisiä, nämä on helvetin ahkeria ihmisiä, nämä on niin kuin tällaisia niin sanottuja uraohjuksia. Ja jokin tässä meidän suomalaisessa kulttuurissa johtaa tällaisiin aivopieroihin, että me ollaan niin kuin jotenkin sillä tavalla
sen sijasta, että me taistellaan hampaan kynsin niin kuin sen eteen, että ihan sama, ei ollut ihan tyylikästä, mutta me voitettiin. Me suomalaiset nyt tässä voitti. Ei mennyt ihan niin kuin sillä tavalla gentlemanna mielessä niin kuin ihan täydellisen puhtaasti, mutta me voitettiin. Niin sen sijaan, että meillä on tällainen, ja EU-hun päin, että anotaan kaikki rahat, mitä irti lähtee takaisin Suomeen, niin kuin kaikki muut EU-maat tekee, ihan kaikki. Niin sen sijaan, että me niin kuin oikeasti niin kuin meillä on ministeri, joka on niin kuin rahat takaisin EU-sta ministeriä, niin me ollaan niin kuin helvetin koko ajan ikään kuin huolissaan siitä, että miltä me näytetään ulkkareiden silmissä. Ja että suuttuuko joku. Et nyt sitten, kun mä seuraavana kerran meppinä menen sinne Brysseliin ihmettelee asioita, niin joku tulee sanoa mulle tuhmasti. Hei. Niin. Ja sano niin kuin, myös liike-elämässä, että niin kuin me myytiin niin kuin monopoli käytännössä. No siis sähkönjakelija ja ulkkareille. Ja nyt ne nostaa hintoja niin kuin pilviin tietämättömiin. Ja sitten niin kuin liike-elämän ihminen korkeassa asemassa oleva valittelee sitä, että me näytetään, niin kuin, että tämä ei ole reilu heitä kohtaan, kun nyt poliitikot on niin kuin laittamassa hintakattoja ja muita velvoitteita niin, että ne ei vuolisi kultaa sillä bisneksellä. Kun kaikki, siis ne, jotka sijoitti siihen Carunahan ties sen. Se Caruna, eikö se ole monen kertaan myyty jo tässä matkan varrella? No en tiedä, mutta siis niin kuin joka tapauksessa, niin kuka tahansa siihen on nyt sitten investoinut, niin nehän on tiennyt sen, että on koko ajan olemassa poliittinen riski, että joku perkeleen kansanedustaja yhtäkkiä lyö pöytään, että hei, ne ei saa tehdä tulosta. Nyt on sellainen laki, sori vaan. Niin kansallistetaan kaikki verkot. Niin, heido. Siis tämä niinku anteeksi pyyteleminen, niinku se pitäisi niinku tavallaan loppua. Ja niinku ymmärtää se niinku mindsetti, että me ei jumalauta anneta enää yhtään anteeksi ilmaiseksi, hävitä yhtään mitään. Se on niinku, me kielletään henkisesti se itseltämme, että enää ei kukaan vie suomalaisia kuin pässiä sarvista. Okei, no nyt tässä tapauksessa nyt luulaja vei meitä, kun pässiä. 4-1 päättyi Kluben 95, mutta en mä tiedä, tämä oli nyt aika 6-0 loppupeleissä. No, Luulaja Raahe. Ja Raahe, tämä on nyt aika game over, koska lupaus on siitä, että joo, Raahe on sitten seuraava, kun on sen aika, mutta sitten kun on sen seuraavan aika, niin se voi olla vaikka Stavanger versus Raahe. Kuka tietää, mitä semmoisessa tapahtuu sitten, että ainahan nyt niitä vaihtoehtoja on pöydällä enemmänkin. Ja milloin tässä nyt tapahtui, että mietittiin, että mihin tehdään se seuraava joku jalostamoinvestointi. No se ei nyt tullut minnekään Porvoossa, se meni sinne jonnekin Hollantiin. Eli jotain paperiteollisuuden investointeja tainnut siirtyä jonnekin muualle. Semmoista kotiinpäin vetoa, niin semmoista ei ole kyllä nähtävissä nyt. Ei. Se on hyvä, että nyt sä sanot, että nyt loppuu tämä pelleily, että nyt oli viimeinen, tämä Raahen keissi on nyt oli viimeinen keissi, mikä me hävittiin. Nyt me lyödään nyrkkipöytään täällä rahapodissa ja päätetään, koska tämä ulkoparlamentarismi on muutenkin nyt valloillaan tässä maassa, niin päätetään me nyt tässä näin rahapodissa, että nyt kaikille kypärään sellainen niinku tulokulma tähän näin, että siis tällaisia mokia ei enää satu. Ja jos joku sanoo, että ei olisi ollut mitään keinoa saada sitä niin kuin SSAB-investointia Raaheen, no perkele, otetaan 4,5 miljardia lainaa ja investoidaan siihen, tullaan mennään osakkaan, rahoitetaan SSABlle se koko helvetin investointi. Niin, semmoinenkin vaihtoehto olisi varmaan ollut. Siis, tulisiko ne tänne? No totta helvetissä tulisi. Ja näin ollen niin kyse on vaan siitä, että miten paljon meidän täytyy antaa, että se investointi tulee tänne. Ei tietenkään kannata heti lähteä neuvottelussa sanoa, että tässä on 4,5 miljardia käteistä, että tuo investointihan tulee Raaheen, vaan siitähän pitää neuvotella, mutta se mindsetti pitää olla se, että jos ei mitään muuta, niin sitten jumalauta maksetaan se 4,5 miljardia, että se tulee tänne näin. Ja me omistetaan sitten, ei anneta niitä rahoja tietenkin nyt. Ymmärtäkää nyt hyvät ihmiset se, että ei ole kyse siitä, että valtio antaa jotain rahoja veksi, vaan siis vaihtaa sen niin kuin omistusosuuteen tai mitä ikinä. Mutta että pitää huolen siitä, että se helvetin investointi tulee tänne. Ei ainuttakaan investointia
pois Suomesta enää koskaan. Se on kielletty seuraavaksi 100 vuodeksi. Mutta tiedätkö, mitä mä pelkään nyt tässä? No. Nyt kun se ollaan niin masentuneita ministeriössä, niin ensi viikolla tulee soitto tuolta Blast Green Steeliltä Inkoosta, että hei, meillä on nyt se tyhjä tontti siellä, ja organisaatiossakin, niin meillä nyt olisi ne paperit ja tarvittaisiin se 4 miljardia, tai tarvittiin silloin vuosi pari sitten, nyt se on ehkä 5-6 miljardia tässä inflaatiossa kasvanut se summa, niin nyt te ette halua hävitä enää mitään. No ei meillä kyllä mitään kilpailijaa täällä Inkoon paikalle, mutta annatteko te meille sen niin kuin 5-6 miljardia? Niin sitten tässä on se ongelma, että tässä SSAB:llä täällä oli semmoinen ihan oikeasti kunnon tänne taho, joka voi oikeasti tämän projektin viedä läpi, saada sen toimimaan sille, että tässä on ihan jäätävät riskitkin tämmöisessä investoinnissa. Nyt on siellä niin kuin tämmöinen pöytälaatikkofirma kysyy siitä, että hei että haluatteko te nyt vähän niin kuin korvaukseksi tässä sitten investoida nyt vaikka tähän? Niin siinä vaiheessa sitten, nyt mä täytyy miettiä, miten tämä Blast Green Steel, että mitä kompetenssia silloin niin tehdä yhtään mitään? Joo, mutta siis näähän on tällaisia asioita, nämä on oikeasti sellaisia asioita, että tämä on niinku häiritsevää, kun tätä täytyy niinku sanomalla sanoa, mutta silloinhan laitetaan sinne sellaisia, sanotaan, että joo, että me tehdään vaikka mitä, mutta laitetaan sellaisia hurdleita, että kun me nähdään, että nämä ja nämä asiat tapahtuu, niin sitten kyllä täältä tulee vaikka mitä. Niin uskottava teollinen kumppani mukana siinä. No siis show me the money. Show me the money. Eihän sitten tarkoita sitten sitä, että jos sanotaan, että ei hävitä ainutakaan investointia tästä hamaan tulevaisuuteen. Että joka investointi pitäisi väkisin viedä. Tai vaikka niin, että se menee siihen, että valtio investoi kaikki rahat siis käytännössä ja se osapuoli ei tarvitse tehdä mitään, vaan se tarkoittaa siis totta kai sitä, että sillä laitetaan niin kovat niin kuin näyttövaateet, että se oikeasti on uskottava. Sitten voi jeesata. Ei siinä sitten mitään. Mutta että totta kai. Sanotaan, että rakentakaa se laitos tohon noin, niin sitten me järkätään se ydinvoima siihen viereen ja siirtohärpäkkeet siihen päälle. Eikö niin? Jolloin se niin kuin investointi on niin kuin heidän kannaltaan kannattava. Mutta se on vasta sitten, kun ne on niin kuin tavallaan osoittanut sen oman kompetenssinsa ja osaamisensa ja kykynsä haalia sitä fyrkkaa sinne. Joo, tässä on vaan se ongelma, että mä luulen, että heille ei ole niitä asiakkaita, kelle myydä sitä, heille ei ole sitä teknologista kompetenssia. SSAB on jo pienemmässä mittakaavassa vähän niin kuin demonstroinut tämän laitoksen toimivuutta, että ne tietää, että okei, siellä oli jotain juttua, ne ratkaistiin, tehdään nyt se isompi laitos. Tämä on 100 vuotta vanha keskisinto, että ei tämä nyt ole niin kuin mitenkään niin kuin sellainen toisaalta myöskään mikään niin kuin sellainen avaruusrakettitemppu, mutta että kyllä, siis mieluummin mennään ykköstiimiläisten kanssa tekemään asioita kuin kakkostiimiläisten kanssa, totta kai. Mutta jos onko tämä oikeasti kakkostiimi vai onko tämä jopa kolmostiimi? Tämä on Y-tiimi, ihan sama, mutta jos se saa sen laitoksen sinne aikaiseksi, jos se on siellä, me voidaan käydä sinne ja katsoa, että ahaa, tässä se on. Tuosta menee niin kuin rautamalmia sisään, tuosta tulee vihreätä puikkoa ulos. Fine. Sitten kun se rokkaa, se on siinä, niin joo, totta kai. Mehän ollaan sidottu siihen, että me järkätään tänne teille sähköä ja vaikka hurumykkiä ja mitä ikinä, mistä nyt sitten onkaan sovittu. Mutta että ei tietenkään, no kyllä nämä virkamiehet tämän tajuu, että ei mennä antamaan avoimia shekkejä kenellekään tietenkään, vaan laitetaan sinne hurdleita. Sitten jos se on joku Tesla haluaa tehdä Gigafactorin Suomeen jostain syystä, niin kyllä sillekin pätee ihan samat asiat. Ei mennä antamaan sellaista avointa shekkiä tietenkään. Se shekki voi olla niin kuin nimellisesti yhtä iso, mutta totta kai se vaatii sen, että rakentakaa se tehas tonne, niin sitten katsotaan, mitä sitten me tehdään näitä. Pidetään tiukasti sen shekin kulmista kiinni vielä sitten, ennen kuin tietyt hommat saadaan tehtyä. No niin kuin näitä, mistä minä tiedän, mutta siis täällä kuuntelijoidemme keskuudessakin on sellaisia ammattilaisia, jotka totta kai osaa tämän 1 000 000 kertaa paremmin kuin minä, mutta että niin kuin point being, että tehdään sellaisia ammattimaisia kansainvälisen niin kuin suurteollisuustasoisia niin kuin sopimuksia, jossa se ei ole sillä tavalla, että se on yhteen suuntaan kallellaan, että se on niin kuin joku hokkilätkä osto-optio sille toiselle osapuolella, että tehdään ja me voitetaan, jos tämä onnistuu ja ei anneta olla ja annetaan Suomen maksaa, jos tämä menee plörinäksi. No hei, onko tämän jälkitreidaussession lopputulos se,
Että me päätettiin. Me päätettiin tässä. Joo, Suomen puolesta, kun ulkoparlamentarismi kukoistaa, niin Rahapodi päätti ottaa tässä nyt vähän päätäntävaltaa myös itselleen eduskunnasta. Ja nyt Rahapodi, Lex Rahapodi lyödään pöytään. Noi kansanedustajat saa toteuttaa tämän ensi viikolla. Lex Rahapodi lyödään pöytään. Suomen julkishallinnon projektit, niissä ei hävitä enää kenellekään. Ja Suomi raahaa kaikki fyrkat EUsta, mikä irti lähtee. Ja yhtään, jos Suomi on jossain, ensinnäkin pidetään huoli siitä, että Suomella on paljon niin kuin ulkkari-investointiprojekteja päällä, missä pohditaan, tuleeko se Suomeen vai meneekö se Ruotsiin tai Saksaan tai Etelänavalle. Ja sitten pidetään huolta siitä, että yksikään niistä keisseistä, missä se joku yritys pohtii, että minne se sen tunkee, niin pidetään huolen siitä, että ne tulee aina, joka kerta, seuraavat 100 vuotta, niin ne tulee Suomeen. Onko sillä tavalla, että me annetaan konsultaatiota, eli se ministeri, joka painii niin kuin kiperän dilemman kanssa, projekti just kriittisessä vaiheessa, hän voi tulla tähän sohvalle. Kyllä. Jutustelee meidän kanssa, kertoo sitten, että hei, kilpailijat tekee tämmöistä, me ollaan suunniteltu tämmöistä, mitä pitäisi tehdä? Niin tässä me 3 Pekkaan käydään se homma läpi. Joo. Ja sitten kuulijatkin voi siihen vielä muutama. Assarit voi istua tuolla, ottaa kynän käteen ja kirjoittaa. Kone kirjoittaa siellä viisaudet. Heti niin kuin, suoraan sähköiseen muotoon. Niin suoraan siihen sopimukseen, että mitä me tarvitaan siihen. Just näin. Joo. Ja jos me vähän poistetaan tätä pilkettä silmäkulmassa tästä, niin me vähän palataan siis tähän ajatusmaailmaan siitä, että meillä pitäisi olla parlamentaarinen työryhmä, poikkipuolueellinen työryhmä, joka nimittää sellaisen porukan, joka selvittää, mitkä on Suomen suhteelliset vahvuudet seuraavat 100 vuotta. Sieltä poimintaa muutama niin kuin, pointti, muutama niin kuin, tällaisen tulevaisuuden alan, mihin Suomen kannattaa niin kuin, satsata, ja sitten lähdetään toteuttaa ja laittaa paukut tällaisiin tekemiseen. Ja jonka tällaisen tekemisen ohella, niin totta kai tehdään tätä niin kuin harjoitus, me soitetaan ne maailman 50 tällä hetkellä menestyneimpää, eniten kasvaa yritystä läpi ja kysytään, että mitä se vaatii, että te investoisitte Suomeen, saadaan sitä kautta sellainen wishlist, että tätä se vaatii. Ja sitten lyödään nämä yhteen ja saadaan sellainen nakkilista, varmaan sellainen niin kuin 100 pykälän nakkilista, ja sitten aletaan purkaa sitä ylhäältä alaspäin. Ja sitten joku sanoo, että joo, mutta että Olaf Scholz, mämmikoura, niin kuin peukalonimiä, Olaf Scholz, joka sinänsä vei Uniperimältä, mutta tajutteko te minkälaisia peukalonimiä me ollaan? Että hän maksoi 2 miljardia siitä, että jotain piirilevytuotantoa meni, niin kuin investointia meni Saksaan. No maksetaan me 2,5. Ja sitten joku sanoo, että ei meillä ole varaa tähän. Siis niin kauan kun me saadaan sitä lainarahaa investointeihin, tähän on investointi, niin sitten niin kauan näitä asioita kannattaa tehdä. Mutta siis sen sijaan, että me tehdään otetaan sitä lainaa ja niin kuin ostetaan ne investoinnit tänne, niin me ollaan sitä mieltä, että hei, me eletään yli varojemme vaan vuodesta toiseen. Otetaan 15 miljardia taas tänä vuonna niin kuin lainaa. Mutta tehdään me tulevaisuusinvestointeja täällä. Ei, niin, no siis niin kuin mitkä ne olikaan. Niin. Ei niitä kukaan osaa nimetä, mitä ne oli. Kun ne rahat on mennyt, kun tämä vuosi on loppu, niin se 15 miljardia ei ole. Joo. Meillä on vaan laina kädessä. Jos me oltaisiin laitettu se 2 miljardia siihen, että me oltaisiin saanut nämä puolijohtajat tänne, ne investoinnit, niin täällä olisi tekemistä. Täällä olisi joku duunissa. Täällä olisi jossain tehtaassa valot päällä. Mutta hei, loppukaneettina ehkä tähän, niin kevätaurinko paistaa myös risukasaan. Joo. Suomessa meni tämmöiset ympäristöluvat vihdoinkin läpi uudesta sellutehtaasta. Oliko Kemijärvelle vai mihin sitä suunniteltiin. Mutta tämä prosessi kesti 7 vuotta. Onko nämä ulkomaiset investoijat näin pitkämielisiä, että niillä on niinku idea, että me tarvitaan nyt joku tuotantolaitos, ja jaksaako ne odottaa keskimäärin niinku 7 vuotta sitä, että lupaprosessi on siinä vaiheessa, että voidaan aloittaa se tehtaan suunnittelu, lupa
lupien mukaiseksi. Et pitäisikö se olla, että samalla kun näistä investoinneista tapellaan, niin nämä lupaprosessit, niille pitäisi nyt tehdä jotain. Totta helvetissä, mutta siis ne on siinä rap sheetillä todennäköisesti siellä 3. Se 100 pisteen, se nakkelista, mikä meidän pitää hoitaa kondikseen, niin se on siellä jossain aika huipussa. Kärkipäässä. Että 7 vuotta, niin tähän ihan vitsi. Peter Vesterbacka on hakannut päätä seinään sen takia, että me saataisiin tällainen hikinen tunneli tuonne Tallinnaan vedettyä. Ja siellä virkamiehet kiusaa sitä niin kuin päivän pitkään. Silläkin loppu kärsivällisyys. Joo. Et siis oikeasti, ja sitten kun mäkin viisastelin, mä kun olen innoissaan näistä liikenneyhteyksistä erinäisistä syistä, kun meillä on se 1300 kilsaa niin kuin tällaisen vihamielisen naapurin kanssa yhteistä rajaa, niin jostain merenkurkusta kävi sanomaan, niin aina tulee näitä, että joo, mutta tämä ei onnistu. Ja sitten se niin kuin sillä tavalla, että googletaanpas. Niin tuolla on maailma täynnä kaiken näköisiä tällaisia yhteyksiä. Ja sitten kun puhutaan siitä, että okei, että Ahvenanmaan välillä ja Ruotsin välillä on Ahvenan meri on niin kuin sellainen helvetin iso kuoppa. Se on niin kuin tosi syvä, 300 metriä yhtäkkiä, kun se muualla on niin kuin 50 metriä. Et se on niin kuin aika projekti vetää se tunneli sieltä alta, niin arvaa mitä. Jossain muualla on tehty vähän syvempikin. Norjassa jossain paikkakunnalla, jonka mä en muista, joka liittää sen paikkakunnan sellaiseen toiseen paikkakuntaan, minkä nimeä mä en myöskään muista, koska ne on 2 niin kuin jotain kalastajakylää. Niin sinne on vedetty, niin kuin, päätetty tehdä investointi niin kuin tunnelista, joka menee 400 metrin syvyydessä. Siis niin kuin, nyt ei puhuta Oslosta, eikä Bergenistä, eikä Trondheimista. Me puhutaan jostain paikkakunnasta, joka on joku Nelsjö ja sitten yhdistettynä johonkin muuhun, joka on suolla... Joku Fiskhamnen, niin. Joku Fiskhamnen, laks, tiedät sä. Mikä meitä vaivaa? Mitäs jos me tehdään... Me keksitään tekosyitä, niin se me ollaan hyviä siinä. Että mitäs jos me nyt vaan alettaisiin tekemään? Joo. Okei. Nyt oli oikein tämmöistä tulista keskustelua. Mä en tiedä, mitä tabaskoa me oltiin laitettu tähän aamukahviin, mutta... Ei, tässä oli kyllä jotain vähän miestä vahvempaa. Hyvä. Joo. Sitä ei muuta kuin markkinoille. Meistä tulee miljonäärejä. Joo. Tätä tarvitaan Suomessa lisää sitten. Juuri näin, koska sitten me saadaan maksaa iloisina poikina verot siitä ja rahoittaa tätä meidän yhteistä himmeliä, yrittää pitää huolta siitä, että jokainen tulevakin vähenevä suomalainen sukupolvi saa ilmaisen terveydenhuollon ja peruskoulut ja näin, että meillä on jonkunnäköisesti edellytykset pärjätä myös tulevaisuudessa. Jes, sitä odotellessa. Hei, laittakaa palautetta #rahapodi@nuude.fi. Ensi viikolla sitten taas uudet aiheet. Jes. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.